Kun heinäs tuntui kutinaan. Achoo! Ei suju työtkään tämä, tuntui jopa varpaissaan. Arvastelen vaan on olo, tukoinen on aivan neuvoton. Achoo! On aika pohtia sekä tutkia, et mikä sul on. Achoo! Jokin aivastuttaa, kuka vois auttaa vaivan partaa. Nenä punainen on niin kuin poron puono joululaulussa. Achoo! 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 Haiseeko Scott? Aivun kainalot? Vai kuka tuo? Auttakaa! Achoo! Siite pölyykö? Vai karvoja? Aivastelen vaan! Achoo! Jokin aivastuttaa, kuka vois auttaa, vaivan parantaa. Nenä punainen on niin kuin poron kuono joululaulussa. Voisko laulaa vaan yhdessä pähkäillä? Myöhemmin pääpulmat pitää ratkaista. Voisko laulaa vaan yhdessä pähkäillä? Myöhemmin pitää aivastelun lopettaa. Moi veljet.